Markus Västilä, palaat kahden Ruotsissa pelatun kauden jälkeen Suomeen. Millä mietteellä palaat kotimaan kentille ja siirryt Pyryn paitaan? No, tosi odottavaisia ja innokkain mielin, että kiva tulla kotiin välillä, että on se vähän erilaista aina pelata ulkomailla ja yksin asustella siellä koko vuosi, niin ihan mukava tulla Suomeen pitkästä aikaa. Mikä sai valitsemaan juuri Pyryn ensi kauden seuraksi? No, päävalmentaja Karppisen kanssa juttelin, että täällä olisi isoa ruutua tarjolla ja sitten pääsisi samalla hoitaan opiskelua tässä pelaamisen ohella. Ja koulutukset vähän jäänyt aikanaan kesken, niin mä tulin hoitaa niitä nytten Suomeen ja Pyry oli siihen oikein hyvä mahdollisuus. No, tässä tulikin vähän jo seuraavaa kysymystä, että kun oot kuitenkin Liigassa ja Mestiksissäkin pelannut, niin varmaan tämä Suomi-sarja on justiin tässä vaiheessa hyvä näiden koulutusta ja näiden kannalta. No joo, se antaa vähän mahdollisuutta, että illalla reenataan ja aamupäivään sitten aikaa opiskella ja tehdä koulujuttuja, niin mun mielestä tämä on ihan hyvä paikka ja tietää, että Nokialla tänä vuonna kova joukkue, niin ihan mahdollisuus vaikka nousta Mestikseen, niin siitäkin tämä on hyvä paikka. Mitkä ovat vahvuutesi kentällä ja mitä odotat tuovasi Pyrylle? No, varmaan semmoinen kiekollinen pelaaminen puolustajana viivassa ja avauspelaaminen sitten omassa päässä. Siinä ne varmaan on luistelun kanssa ihan vahva osa-alue. Millaiset odotukset ja tavoitteet sinulla on ensi kaudesta niin kuin henkilökohtaisesti ja joukkueen osalta? No, en mä mitään henkilökohtaisia tavoitteita itselleni laittanut, mutta toivottavasti hyvä ehjä kausi ja säilyy terveenä ja joukkueena mennään aika varmasti pitkälle. Mä oon hyvin luottavaisin mielin siitä. Kiitos näistä.